Mä olen Jessica, fysioterapeutti, noin 7 vuotta toiminut liikunta-alalla ja personal trainerina sekä ryhmäliikuntaohjaajana. Moi, mä oon Heidi ja mä oon ollut liikunnan ja hyvinvoinnin alalla kutakuinkin 20 vuotta. Ja ammatiltani olen personal trainer, myöskin siellä urheiluhierojen tutkinnon olen suorittanut sekä sitten ravintoneuvoja ja ryhmäliikuntaohjaaja. Ja tällä hetkellä myöskin olen käynyt tämän Wellness Coach-koulutuksen, joka on antanut ihan loistavan uuden säväyksen tähän koko liikunnan ja hyvinvoinnin alaan. Lähdin Wellness Coach-koulutukseen hakemaan selkeästi lisää työkaluja personal trainerin työhön. Haluan antaa asiakkaalle kokonaisvaltaisempaa valmennusta ja koen, että se henkinen valmennus on aika tärkeässä osassa myöskin siinä treenerin työssä. Mut sai hakeutumaan Wellness Coach-koulutukseen se, että mä halusin lisätä omaa ammattitaitoa, varsinkin sen ihmisen psyyken kautta tulevaa tietotaitoa ja sitä, miten me pystytään sitä omaa hyvinvointia sen henkisen valmennuksen kautta vielä lisäämään. Ja nyt kun eletään tässä, voisiko sanoa, että nykypäivänä kiireisessä stressin alla, melkeinpä kaikkialla, niin tämän mä koin äärimmäisen tärkeäksi nyt oman työni kannalta ja asiakkaiden keskuudessa, koska mä näen päivittäin sitä, kuinka stressaantuneet ihmiset tulee kiireellä joka paikkaan, lähtee kiireellä joka paikasta. Eli tämä oli niinku tilauksessa ollut jo kauan aikaa ja nyt oli juuri oikea aika tälle koulutukselle sekä oman itseni kannalta, mutta myöskin sitten asiakkaiden kannalta, että me pystytään antamaan heille vielä vähän enemmän, mitä he ei vielä tähän mennessä ole ehkä mistään saanut. Koulutus itsessään oli ihan mieletön. Mä sain siellä todella paljon myös itselleni omia voimavaroja ja opin tuntemaan itseäni tosi paljon enemmän. Ja myöskin totta kai työkaluja sitten siihen itse coachin työhön. Eli opin monta uutta tapaa kohdata asiakas ja totta kai myöskin se, että nyt asiakkaiden kanssa on ollut ihan erilaista tehdä myöskin sitä personal trainerin työtä, koska pystyy paljon kokonaisvaltaisemmin kohtaamaan sen asiakkaan myöskin sieltä henkiseltä puolelta. Mä koin koulutuksen äärimmäisen mielenkiintoisena, aivan loistavana ja täytyy sanoa, että parhaimpana koulutuksena tähän mennessä. Suosittelen Wellness Coach-koulutusta kyllä ihan kaikille liikunta-alan ammattilaisille. Sieltä saa paljon hyviä uusia työkaluja. Me trainerit vähän ajatellaan asioita pelkästään sieltä liikunnan kautta. Eli on tosi tärkeää ymmärtää, että se ihminen on kokonaisuus ja tarvitsemme myös sitä henkistä puolta siihen, että asiakas onnistuu. Ehdottomasti kannattaa tämä koulutus käydä, jos haluaa olla vielä parempi treeneri. Mä suosittelen Wellness Coach-koulutusta kaikille niille hyvinvointi- ja liikunnan alan ihmisille, jotka oikeasti kokee, että ihmiset nähdään täydellisenä siinä vaiheessa, kun me nähdään ne psykofyysisenä olentona eli kokonaisuutena. Eli huomioidaan siinä vaiheessa meidän työssä myöskin se, että me ei olla pelkästään niitä hikoilevia ihmisiä tuolla kuntosaleilla ja rääkätä niitä ihmisiä verenmaku suussa, vaan pyritään siihen, että ihminen on paljon muutakin, että se hyvinvointi lähtee myöskin sieltä, että meillä on riittävästi lepoa, hyvinvointia, ravinnon ja sen palautumisenkin kautta. Eli kyllä täytyy sanoa, että taas ihan kaikille tämän alan ammattilaisille.